No niin, tervepä terve taas kaikille. Ja tänään me taas jatketaan pitkästä aikaa tällä Happy Wheelsin parissa. Ja nyt näyttäisi olevan kyllä aika lailla hienon näköisiä kenttiä, koska kuten näette, on aika monen näköistä tämmöistä otsikkoa tässä, kuten taas Play County ja Today, joten aloitetaanpa sitten MC Adventure. Tämä on varmaan Minecraft. This map is made in the original Happy Wheel style and not pixelated as Minecraft. And watch out for creepers. Okei. Okay. Let's go on the road Minecraftiin. Tää on aika nätisti kyllä, ihan kuin olisi joku tämmönen HD texture pack, mutta who am I kidding? Tämmönen kukkaako tuossa minun. Näen mä. Hyppähän nyt sinne. No niin. Siitä nätisti kukkien yli ja no etuperin voltilla. No, hyppi ihan nyt siitä. Noppaita, että vähän. Hetkonen, minkä en pysty niinku. Me ei pysty menemään sen läpi, mutta no joo. Pääsisiköhän tonne ylös? Ei! No hitto, en päässyt kokeilemaan. Siinä olisi varmaan ehkä saattanut jopa päästä. No niin. Vähän sandstonea näyttäisi oleva. Mine up. No mennähän kaivoksiin, kerta menee jo tänne ei pudota. To use, get in the Minecraft. Hei, älä lähde karkuun. No vitja. Yes, no niin. Sitten painetaan C:tä. Otetaan kiinni ja woohoo. Oh yeah. Ai, voi vitja. Nyt ehkä. No tätä ei ehkä ihan voi. Fuck you, creeper. Mä en tiennytkään, että minecartilla pystyy ajamaan niinku ihan paljalla maalla. No, näin mä pystyy. Ja keulimalla maalin. Hieno kenttä. 5/5. Green throw ball. Okei, no heitetään mä sitten vihreitä palloja. Aha. Come on. One masked ball. What? No mitä ihmettä? Hei! Oi, nyt lenti aika. Ball blocker! Reveal secret scare. No ei ollut kovin pelo. No nyt se maskinen, tai mikä tonne tuo. Kid torture. Että kun pitää saa hyvin otet tosta. Ei tuosta. No niin nyt. No ei. No niin nyt, jes, nyt lähtee. Hei! No tuo ei enää kyllä auta. No, kyllä me päästään tää vielä läpi. No niin. Häh! Help! No niin, jes! Nyt tuli hyvä. Okei, no. Ja win! Aika nätisti, toisella yrittämisellä. Yes. Dwarf Island. I like tail. Seems legit. Okei, eli mennäänpä sitten. Jos en nyt ihan väärin käsitä, niin kääpiöitten saarelle, joten minuksi. Ja voi vitja. No. Minä nyt sitten tässä jaksossa mien teen näitä isäpoikajuttuja sitten sillä tavalla, että pyydän anteeksi, mutta minä olen sitten ehkä löytänyt tämän minun oman hahmon, mistä minä alan sitten tekemään vähän näitä pikkusia sketsejä, jos ne on sitten hyviä. Resting Queen. Hyvin tää kyllä jaksaa mennä. Aha. Let's attack. Onks tuo pyörä tuolissa? No niin, poljehan nyt siitä niitten yli. No niin. Fuck you. Jaha, sitten mennään. Hyvin kyllä tehty vene, että niinku tommonen polkupyörälläkin ja pakko mennä, että aika hyvä tasapaino on kyllä isällä. No niin. Mitenköhän pitkä laivamatka tai veneenmatka tästä nyt tulle? Ja nyt taitte vissi pysähtyä ja no niin, menen. Oh god! No siinä ei tainnut käydä kyllä oikein hyvin. No yritetään tämmös uudestaan. No kyllä mä päästän vielä tää kenttä läpi. Vielä yksi kerta. No niin. Yritetäänpäs nyt sitten ihan kunnolla.
Hi, intruder. No tervepä terve. En oikein muista, että milloin kaas niinku, että... Mikä se on intruder? Eikö se ollut niinku joku... Mikä se tuli? Intruder. Tunkeutuja vai mikä se oli? Niin en oikein muista, että milloin kaas viimeksi sanottu, että terve! No voi... Hetkinen, pystykö me? Mä en pysty polkemaan täällä! Daisy me rolling... Joo. En tiedä mikä minun osuu, enkä välitä. Broken basket. Do not press anything until you land. Okei. Okay. Ja... Oh, what? Häh? Älä paina mitään ennen kuin laskeut. Okei, okay, no nyt mie laskeuun. Aha. Mitä siis... siis ihan hieno tää kenttä on, mutta erikoinen. No, kai on nyt ihan ok, en mie oikein käsittänyt tota. I worked very hard on this. No joo. Christmas run, because everyone loves Christmas. No se on kyllä totta. Tää sitten jos et rakasta, niin et oo ihminen. Menkää tonttuseni! Kyllä, joulupukki, me yritämme kovasti! On kyllä nyt te tonttuja kidutettu. Joo. Okei. Hyvin tämmönen, hyvin. Perhona tontut, multa lähti hattu päästä. Anteeksi, joulupukki! Okei. War. Vastuuttomalla isällä sitten lähettän. Charge! Mitä? Okei, yritetään myös uudelle. Hatcha! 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 Ja mehän mennään tästä. Hyvä tasapaino on kyllä isällä. No voi vitja, nyt multa lähtee tuo keihä. Sieltä nää ääliöt tukkii tässä tämä. Mennään. No. Kyllä, no niin, näin tästä mennään. No, tää ei kyllä oikeesti, tää ei välitä kivusta. Nyt kerro! Hyvin raahan on tuossa perässä. Onks sinä ton... Sinä ton pukumiehen käsi on kyllä kiinni. Kova äijä. Donuts! Donitsit on kyllä hyviä. No olettahan nyt tämä, koska mie vähän ajattelin, että me voitais alkaa vähän heittämään läppää näistä hahmoista, joten... Ai mä ootsä nyt ihan valmis, näetsä miten iso donitsi tossa on, vai... Aita pitää työntää. No, työnnähän se nyt. Homer, onks tää vähän niinku Simpsoneihin viittava? Mutta mies, mä en edes pidä Simpsoneista, sähän pidät, jos mä käsin! No tuo ei mennyt kyllä oikein hyvin. Kuten jo sanoin, minä en pidä Simpsonista. Mitä ihmettä sinä sanoit? Kaikkihan pitävät Simpsonista. Mutta kun ne on, se on niin tyhmä sarja. Mitä ihmettä sinä sanoit? Sinä tulet kuolemaan. Kato nyt. En edes kuollut siltä, vaan lähti molemmat kädet. No niin, kyllä lähti minullakin. No niin, minulla on sentäs vielä yksi tallella. Tuo ei oikein ihan, tuo kenttä ei oikein sopinut noihin. Save Happy Wheels, me vähän... Joo. Impossible jet grab. Wait. Press space bar to grab a rocket. Okay. What? Mutta se ei mennyt kyllä ihan oikein. Minä pysyn tässä. Minä en liiku mihinkään. No okei, pitää se liikkua. Hei! Ja sitten... No, ota nyt se... No joo. Tää voi olla ihan mielenkiintoinen kenttä. Se oli lähellä. Ja takaisin täällä, no niin. Se on vähän tota... Perhana! Kyllä tääkö... Mä vien tän pöntön mun mukaan. Koska
olen aika badass. Ja... Ei! Mitä ihmettä? Et... Et voi olla tosissas. Et voi olla tosissas. Mie en pääse sinne... Ei herra jumala, kattokaa miten lähellä tää on. Kelaattelen tästä vähän. Siis kahtokaa, kattokaa tätä. Miten tuo ei voi? Ei, en minä halua sinne mennä, vaan minä menen just sieltä tänne pikkusen helvetin välikkö, mikä on täällä. No en saanut tällä kertaa otettu pönttöä mukaan. No voi vittu. No jotkut osat pääs sinne malli. Minä otan tämän pöntön taas mukaan. No voi vittu, nyt se meni rikki. Se oli hyvä pönttö. Väänsit sillä paskaa jo 3 vuotta. Ei sitten. Heipä hei pönttönen. No et voi mennä, et voi mennä. No niin, menehän nyt sinne ylös. Voi vittu. Mie kyllä pääsen tämän. Ja taaskin otetaan pönttönen mukaan. Vähän niinku tämä meidän hyvä on. Tuoja ja... Jes! No niin, menihän se sinne! Menihän se nyt viimeinkin sinne! Heti kun otettiin taas pönttönen mukka, niin sitten se tuli. World War 3. Very fun level. Okei. Okay. Sir, we need help. We are pinned down. Joo, selvä. Mitä? Objective 1, fight to the enemies. Objective 2, find and destroy all enemies in the bunker. Okei. Okay. Terve. Mitäs menee? Joo, moi. Se on vaan läpikulkumatkalla. Hyvää työtä. Juu, hei. Hei. Juu, koska mä en vaan jaksa nyt yksinkertaisesti. Ei oikein fiilis, ei riitä. No voi vittu. Okei, eli yritetäänpäs nyt uudelleen. Ja me painan tällä hetkellä, me painan tällä vaan tätä ylöspäin tätä nuolta. Joten katsotaan, miten tässä sitten käy. So far, so good. No sittenpä se meninkin. Okei, yritetään myös vielä uudelleen. Ja... Keulimalla. No nyt se meni tuohon perissä, se voi hittää. No jaa. Se on kyllä... No sehän lenti. Ei tuu perin voltilla. Minä istun tässä vielä. Joo, tätä me ei ehkä ihan heti tulla pääsemään läpi. Rainbow Sword Throw. Joo, siellähän tuo sateenkaari on. Okei. Okay. Now you will... Oho! No joo. 2 miekkaa jäljellä, voijanko saada vielä kaikki? No ei ehkä ihan, mutta jos ninja edes... No hei! Se meni väärinpäin tuo jetti. Okei, yritetään mä sitten uudelleen. Ja... No et sitten voinu ossu niinku oikein kehenkään. Ja... Oi vii. Tuosta jos olisin vielä saanut kiinni, niin olisi ollut aika... Yeah. Aika hyvä olisin ollut noin. Se oli aika nätisti. Pro. No ei ihan tonne awesome. Oi vi. Ota kiinni. Oh! Näitkö miten sain kiinni? Ja eikä yksikään noista osu. Otetaan ton ninja. Jee, olen siis ninja. Ja osuhan se siihen ja... Kaadun nyt. Yes! Olen eli, siis, olen Justin Bieber, olen pro, olen mahtava, hankala pro ninja Justin Bieberi. Nee. Lawnmower Man Saw. I want to play a game. Ihan kun shakkia kohdalla. Ai, tää on tämmönen. Oi, tää on mahtava. Nyt tulee verta! Juu. Yritetäänpä sitten.
No, nyt ei onnistu. No voi vi... Die! Paljon tuonne kyllä mahtuu tuota tavaraa, pakko myöntää. Siinä oli kyllä vähän sen tuota korea, pakko myöntää. Ai vetjä, toi oli kyllä niin hauska kenttä. Only gods can win. Maybe I am a god. It can be done. Minnekä tässä niinku pitää päästä? Tänne alas. Tännekö alas niinku tässä pitää mennä? Okei, eli olen siis jumala. No ei toi nyt kovin hankala ollu. Head versus heart. Mitäköhän on niinku tämmönen... tää on vähän niinku tämmönen kisa, okei. Tämä on erittäin tiukka kisa. Pää painuu ensimmäisenä tuonne, mutta... Ai ai, minnekä se sydän lähti? Mutta pää tulee äkkiä takaisin. Tuleeko hän perään? Hän tulee. He molemmat menevät ison lajan paskaan ja sitten vähän roskikseen. Mutta sydän näyttää voittavan. Lapsikin kuolee tuossa. Ja ei, pää ottaa... No, hetkellisesti ottaa johdon, mutta... Kuinka käy? He ovat rinta rinnan. Oi, sydän putoaa takaisin alas. Miten pää käypi? Onko pää jo menossa? Ei, he molemmat putoaa... What? Okei. Okay. Ja nytten... Ja kyllä, sydän voitti. Okei. Okay. Otetaan vielä... Otetaan vielä pari kenttää. Skyrim quiz. Mä en oo ikinä pelannut Skyrimia, mutta on ihan hauska kokkella. Wait for screen. Hello, it's me, Snullebullen. Hyvä nimi. What's the guard saying when you talk to them? I used to be an adventurer like you. Then I took an arrow in the knee. Tätä jos nyt ei tiiä, niin on aika tyhmä. Okay, now, which is the best armor in Skyrim? No Daedric kuulostaa vähän jotenkin niinku paremmalta kuin leather. No niin. Which... Okay, which the hardest dragon in Skyrim? Pretty good almost there. Blood Dragon tai Ancient? No mä jotenkin vähän kaadun nyt tätä Ancientin mukaan. Niin katsotaan, olenko oikeassa. Olihan se! Minecraft! Okei, okay, en ollut kertaakaan pelannut Skyrimia, mutta ihan hyvin. Epic Rocket. Tää pitää kahtaa. Pokemon. Wow. Yeah! Se on mun alus, eikä ole! Vittu, tää on mahtava. Et ikinä saa sitä takaisin minulta. Katotaanko perhana, minä roikun vaikka kiinni. Alaspäin. Mitä? Ja vain Pokemon selvisi hengissä. Tai no, nyt hänkin kuoli. Ei tässä haki, voi vittu. Tässä ei käy hyvin. Ja sitten alas. Tää on kyllä mahtavaa kenttää! Yeah! Ja sitten vähän takaisin päin! Ja just sopivasti siihen. Okei, vielä yksi kenttä, yksi noppakenttä. Red Rope Swing. Näitä ei olekaan tehty pitkään aikaan, joten... Sitten mennään! Oh, tää on vielä 3D! Miten mahtavaa! Oi, mitä ei... What? Okei. Okay. Tää on taas niinku yksi näistä. Voi vitja, nyt sen käsi on tuolla jumissa. Otti se vielä sitä kiinni. Ei. Ota. Okei, nyt tää menee vähän liiankin hyvin. Häitsen pää on vähän niinku jumi. Noni. No, me pääsimme maaliin ja saimme omenoita. Noni, mutta eiköhän tää ala loppumaan sitten tähän, että kiitos kun olette kahtonneet ja jos piditte, voitte painaa sitä tykkään nappia, voitte kommentoida. Ja sitten vielä ihan tämmönen pikkunen ilmoitusluontoinen asia, että jos
jos jotkut teistä on niin, niin mahtavia ihmisiä, että tuo haluatte niin lahjoittaa minulle rahaa, niin minulla on tuolla linkissä on tuo minun PayPal, että sinne voi lahjoittaa. Ja minä nyt vähän kerro, että millä tavalla tämä menee. Et jos tuo niin lahjoitatte minulle rahaa, niin periaatteessa minä annan kyllä teille niin ihan samalla mitalla takaisin, että saattaa tuota tämmöisiä giveawayta, että niin ostan Minecraftin näitä koodeja teille takaisin ja järjestän tämmöisiä pikkusia kilpailuja. Et jos jotkut on oikeasti niin mahtavia, että, voi, että lahjoitavat PayPalin alueella, niin kyllä ihan varmasti tuota, no, niin muistan teitä. Että mitä kaikkea nyt tuolla Steamissa ostan, voin ostaa teille vaikka jotakin pelejä tai sitten tota, ihan mitä tahansa, mutta niin tää on vaan tämmönen ehdotus. Mie on aika varma, että siellä tuskin, siellä ei varmaan yhtään tule lahjoituksia, mutta ihan vaan, että jos siellä jotakin on, niin voitte lahjoittaa, jos tekee mieli ja jos olette niin mahtavia tyyppejä. Mutta niin, tämänpä kerran jakso oli tässä, joten minä olen Mr. Jallu ja me näemme seuraavalla kerralla Minecraftin merkeissä, joten heipä hei!